Flatco on palvelu, jonka avulla hoidat toistuvat vuokranantajan rutiinit joustavasti ja tehokkaasti. Viime kerralla ostan asuntoja podcastissa. Ja siinä asuntoa kun katsottiin, niin kertoi vähän asuntosijoittamisesta ja laskeskeli vuokratuottoja mulle. Ja mä silloin mietin, että mitäs tää aukko tässä oikein hörisee. Pelasin silloin Valkeakosken Hakassa vuodet 2011-2013. Ja tuli silloin vierailtua Tampereella, niin silloin ajattelin, että tämä Tamperehan voisi ehkä olla ihan kiva paikka. Sitten palkkatyössä on ehkä hankalampi sitten kerryttää isoja säästöjä, mutta että näiden asuntojen avulla niin tuntuu, että se on hyvin mahdollista. Kiinnostaako sinua tarjota huolettomia uusia vuokrakoteja Suomen kasvukeskuksissa? PEAB on pohjoismainen yhteiskuntarakentaja, joka suunnittelee ja rakentaa tutkitusti parhaan asiakastyytyväisyyden uusia koteja. Asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla, ne suunnitellaan toimiviksi ja rakennetaan kunnolla täyttämään sijoitusasunnon omistajien tärkeimmät kriteerit. Huolettomuutta voi halutessaan lisätä ulkoistamalla vuokrauksen luotettavalla yhteistyökumppanille. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peabkoti.fi/avainasiakas. Tänään ostan asuntoja podcastissa. Tamperekin on niin voimakkaasti kasvava kaupunki, että tänne tarvitaan kyllä uusia asuntoja. Ja niin se menee, että mitä parempi ja fiksumpi asunto, niin sen parempia vuokralaisiakin sinne saa. Ja verovapaasti sai myydä, eikä myyntivoitoista tarvinnut sitten veroja maksaa. Ja sitten vielä kun siinä oli taloyhtiölainaa, joka silloin lyheni, niin ne saa jo vähentää sitten vuokratuloista. Niin olen itse sen huomannut, että kun asuntoja tulee lisää, niin eri pankit tai varsinkin sitten eri virkailijat katsoo niitä vähän eri tavalla tulevasta, että ilman muuta sitä kannattaa miettiä. Ja tuossa ainakin jalkapallon pelaajayhdistys tekeekin erinomaista työtä siinä, että tarjoaa tämmöisiä koulutuksia jo urheilijoille ja siinä urheiluuran aikana. Ostan asuntoja podcast, näkemyksiä ja kokemuksia asuntosijoittamisesta ja vuokranantajana toimimisesta. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Halli. Sä oot siinä päivätyössä aika hyvin sen paikallisen markkinan sykkeessä mukana, niin asuntosijoittajalla on usein sellainen ongelma, että kun rahoitusta on hyvin saatavilla, niin hyvien ostokohteiden löytäminen on vaikeaa. Ja kun hyviä ostokohteita löytäisi, niin rahoituksen saaminen on vaikeaa. Niin kun ajattelet sitä Pirkanmaan toiminta-aluetta tai Tamperetta, niin onko asiat jotenkin muuttunut, kun ajattelet tilannetta ennen koronaa ja nyt? Miten tänä päivänä viimeisten viikkojen tai kuukausien aikana on mennyt? Löytyykö paremmin kohteita? Onko rahoituksen saaminen vaikeutunut? Vai mennäänkö suurin piirtein edelleen samassa putkessa, mitä vuosi sitten mentiin? No musta tuntuu, että ainakin tällä hetkellä aika lailla samassa putkessa, että yllättävän vähän ainakaan tämän hetken tilanteeseen korona on vaikuttanut, että Tampereen markkina on pysynyt kyllä tosi vakaana. Et toki silloin keväällä, kun kaikki laitettiin kiinni, niin siinä muutama viikko vähän ihmeteltiin, mutta tosi nopeasti niin kun palautui ja vuokramarkkinat, niin ollaan samoissa lukemissa kuin mitä vuosi sitten. Että silloin keväällä vapautui paljon asuntoja, mutta sitten kesällä, kun uudet opiskelijat ja muut haki asuntoja, niin palattiin taas niin sanotusti siihen normaali rytmiin ja normaali asemaan. Sitten ehkä niin kun ostettavien kohteiden saralla niin aika lailla sama tilanne siinäkin, että ehkä tässä just huomaa, että vaikka tämmöinen globaali isompi kriisi, niin asuntomarkkinat ainakin täällä on pysynyt tosi vakaina. Että ei ole vuokriin tullut muutoksia eikä hinnat ei ole laskenut, että ehkä vähän toi hintojen nousu on ehkä pikkusen tyrehtinyt, mutta ei sekään paljon, että kyllä edelleenkin hyvillä alueilla niin tuntuu, että täällä hinnat edelleen nousee. Että sitten en osaa sanoa, kuinka niinku tulevaisuuteen vaikuttaa. Mitä olen tuossa ymmärtänyt, niin pankit on kiristänyt vähän lainaehtoja ja rakennusliikkeiden on ollut vaikeampi saada
saada rahoituksia tuleviin kohteisiin, että se mikä Tampereella on ollut hyvä, että on paljon rakennettu ja ei ole tavallaan sitä kautta hinnat ei ole päässyt nousemaan ihan älyttömästi, mutta toki en tiedä kuinka nyt tulevaisuudessa, että kun näyttää siltä, että rakentaminen tulee pikkusen kuitenkin vähenemään, ehkä sataa sitten kuitenkin vuokranantajien laariin, joilla on jo asuntoja. Toki saattaa sitten vaikeuttaa näiden uusien kohteiden löytämistä. Jos ehdot kiristyy ja rakentaminen hidastuu, niin Tamperekin on niin voimakkaasti kasvava kaupunki, että tänne tarvitaan kyllä uusia asuntoja. Ja mekin, kun ollaan noita isompia uudiskohdekokonaisuuksia vuokrattu, niin käytännössä lähes kaikki on 100-prosenttisesti mennyt aina päivästä yksi alkaen, että kun talo on valmistunut, vaikka on tullut paljon samanlaisia asuntoja valmistunut samana päivänä samasta paikasta, tietysti samasta talosta, niin kuitenkin niin täällä tämä vuokraus vetää tosi hyvin ja hyville vuokra-asunnoille löytyy iso kysyntä. Onko koronan seurauksena tullut mitään käytännön muutosta, johon sä olisit niin kuin oikeasti kiinnittänyt huomiota, että nyt kysytään 3-4 metriä suurempia yksiöitä ja mietitään, että mihin saisi etätyöpisteen, vai ootko huomannut oikeasti mitään muutosta? No ehkä voi olla, että jotkut, jotka jotain pienempää, vaikka kolmiota on suunnitellut ostavansa, niin ehkä tämän tilanteen myötä niin ovat vähän lykänneet ostopäätöksiä, jonka jälkeen he on sitten etsinytkin sitten ehkä sitä vuokrakolmiota, että aiemmin täälläkin oli tavallaan pulaa pienistä asunnoista, ehkä nyt tuntuu, että pulaa on esimerkiksi tämmöisistä pienistä kolmioista ja sitä isommistakin asunnoista, että ehkä tämä vähän menee siihen niin kuin yleistyvään vuokra-asumisen trendin lisääntymiseen, eli välttämättä se omistusasunto ei ole kaikille se niin kuin mieluisin, vaan halutaan sitten asua vuokralla ja vähän niin kuin isommissakin asunnoissa, että Tampereella sitten on niin kuin pienille kolmioillekin on tosi hyvä kysyntä. Että jopa saattaa niin kuin hyvälle pienelle kolmiolle olla paljon enemmän kysyntää kuin sitten yksiölle. Onko se sitä, että aikaisemmin kaksiota hakeneet hakee nyt sen etätyöpisteen kotitoimiston, vai onko se sitä, että ollaan tultu vähän varovaisiksi ja sen sijaan, että lähdetään ostamaan niin perheasuntoa, niin mennäänkin ensin taikka toistaiseksi vuokralle odottamaan tilanteen epävarmuuden pienenemistä? Niin, mä sanoisin, että varmasti vähän molempia. Jännä nähdä, miten tämä niin kuin tulevaisuudessa vaikuttaa. Varmaan jonkin verran vaikuttaa, että etätyömahdollisuudet tulee lisääntymään ja varmasti tuossa sitten panostetaan siihen, että kotona on hyvä tehdä ja löytyy vaikka se oma työhuone sieltä. Et sanoisin, että niin kuin sekä että molemmat toki vaikuttaa siihen. Kuinka tärkeänä osana sä näet vuokraustoiminnan siinä koko asuntosijoittamisen kokonaisuudessa? Sä oot toiminut nyt sekä asuntojen kiinteistön välittäjänä myyntitoimeksiannoissa, että vuokravälittäjänä ja oot itse asuntosijoittajana ja vuokranantajana, niin sulla on varmaan jo jonkinmoinen perspektiivi syntynyt siitä, niin kuinka tärkeä se itse vuokraustoiminta on? No joo, kyllähän se on niin kuin ihan keskiössä siinä, että tavallaan että homman saa pyörimään ja rullaamaan, että toki tavallaan tässäkin sitten, että yleensä niin se menee, että mitä parempi ja fiksumpi asunto, niin sen parempia vuokralaisiakin sinne saa ja mitä paremmalla sijainnilla on, että sitten tavallaan muuttuu aina helpommaksi se, että jos asunto on pidetty hyvin, niin siihen helpommin saa hyvän vuokralaisen ja samoin on sitten iso apu myöskin, jos sitten jossain vaiheessa tulee tilanne, että se oma sijoitusasunto niin syystä tai toisesta olisi laitettava myyntiin, niin se, että siellä on hyvä fiksu vuokralainen, niin edesauttaa sitä myyntiäkin. Että suhteellisen paljon myydään myöskin sitten näitä vuokrattuja asuntoja, niin edesauttaa siinäkin, että pystyy tarkasti kertomaan, että tässä on tämmöinen vuokralainen, joka on maksanut vuokrat ajallaan ja on töissä tai vaikka opiskelee, että helpottaa sitä ostopäätöstä, kun sitten taas, jos siellä olisi vähän joku heikompi vuokralainen, joka ei välttämättä ole vuokria maksanut, tai kun menet esittelemään asuntoa, niin asunto on epäsiistissä kunnossa, niin se sitten tavallaan vaikeuttaa tietysti sitä, että on
tämä vuokralaisen hankinta ja hakeminen niin kuin ihan keskiössä siinä, että asuntosijoitustoiminta on kannattavaa. Onko sulle tullut virheitä asuntosijoittajana ja vuokranantajana tässä matkan varrella? No joo, noita tuossa vähän etukäteenkin yritin miettiä, mutta ehkä vähän onnekas ollut siinä, että ei mitään isompia ei ole tullut kyllä, että varsinkin niin kuin alussa oli ehkä enemmän tuuria kuin taitoa ja oli muutamia tämmöisiä luottohenkilöitä, joilta pystyisit kysymään, ammattilaisilta pystyisit mielipiteitä kysymään, että kuinka tämän kohteen kanssa ehkä kannattaa tehdä ja kuinka tämmöisessä tilanteessa ja muuta, että tämmöisiltä isommilta on kyllä onneksi välttynyt, että niin kuin justiinsa asuntosijoittajana ja näin, että ei mitään isompia kyllä ei ole ollut. Varmaankin ne on sitten edessä, että kuitenkin ehkä vuokranantajana pitää varautua siihen, että jos asuntoja on useampi ja sitä riittävän pitkään tekee, niin varmastikin sitten ennemmin tai myöhemmin niin saattaa tulla erinäköisiä haasteita vastaan. Onko sulla salkussa joku diili, joka selvästi erottautuu kaikista muista diileistä? Vaikea, niin kuin, ei nyt ehkä sinällään, että tavallaan huomannut ehkä, että nämä on nyt niin kuin pari pientä kolmiota, eli esimerkiksi Seinäjoella se ensimmäinen oli pieni kolmio, jossa tuli se 2 vuotta asuttua silloin, ja sitten se tuli vielä pariksi vuodeksi laitettua vuokralle, ja siinä arvo nousi sitten siinä aikana aika mukavasti, ja lainat lyheni niin se oli niin kuin aika kannattava. Et silloin sen parin vuoden jälkeen, kun se oli ollut vuokralla, niin päätettiin, että no ei sitä ei silloin tullut suunniteltua niin, mutta sitten siinä nopeasti tuli tehtyä päätös, että no laitetaan nyt myyntiin, että voisi sitten täältä Tampereelta katsoa sitten paremmin. Ja se meni silloin nopeasti kaupaksi ja siinä tavallaan huomasi sitten sen verohyödyn konkreettisesti, että kun sen 2 vuotta oli asunut, niin verovapaasti sai myydä, eikä myyntivoitoista tarvinnut sitten veroja maksaa. Ja sitten vielä kun siinä oli taloyhtiölainaa, joka silloin lyheni, niin jo, ne sai jo vähentää sitten vuokratuloista, niin siinä aikana, kun se oli sen pari vuotta vuokralla, niin ei tarvinnut niistäkään veroja maksaa, niin se oli niin kuin aika tehokasta. Ja nyt vähän sama ajatus on tästä meidän nykyisestä Kalevassa sijaitsevasta pienestä kolmiosta, jossa asutaan, niin on tosiaan uudiskohteena ostettu ja täällä Kalevassa aika mukavasti on arvon nousua tullut jo tänä 3,5 vuoden aikana, kun tässä on asunut. Itse asiassa tästä on varmaan noin 5 vuotta, kun kaupat tästäkin asunnosta tehtiin, että on siinä tullut nousee tavallaan se veroetu ja hyöty, kun se 2 vuotta on tullut asuttua ja jatkossa sitten saat vuokratulosta vähentää sitten rahoitusvastikkeen kokonaisuudessaan, niin tuntuu, että nämä on sillä tavalla aika hyviä diilejä ollut, vaikka ehkä siinäkin tavallaan vähän tuuria, että ne on kuitenkin omaksi kodiksi ostettu, mutta näistä on sitten saa jalostettua hyviä asuntoja sitten myöskin vuokraukseen jatkossa. Fiksu strategia, jos se omaan elämäntilanteeseen sopii, että mitä enemmän on perhettä, niin sitä vaikeampi varmaan toteuttaa, mutta sulla nyt ihan hyvin tuohon tarinaan istuu, että parikin kolmiota on tullut mukaan. No niin, kyllä, just näin. Et toki nyt tässä, niin tästä eteenpäin, niin se ei enää onnistu, että meilläkin on yksi lapsi jo ja toinen tulossa, niin, mutta niin kuin tohon aika hyvin istuu ja sopii, että varmaan joillekin sitten ihan tämmöinen ajattelemisen arvoinen seikka, että jos tavallaan omaa asuntoa ostaa ja tietää, että ehkä perheellisestä ja muuta on tulossa, niin pystyy tavallaan tätäkin kautta sitten optimoimaan ja hyödyntämään sitten ton veroedun paremmin. Jos ja kun näihin ei toivon mukaan muutoksia tule, että jonkin verran niistäkin on keskustelua ollut. Ja Tuomas Viljamaa silloin tässä sun podcastissa ansiokkaasti vähän sitä avasikin tämän mahdollisen veroedun poistamissa, mutta ainakin siinä tuntuu, että se voi kuitenkin olla aika hankala poistaa. Nämä on sellaisia asioita, joihin yksittäinen asuntosijoittaja ei voi käytännössä juuri vaikuttaa, että pakko on sopeutua ja sitten
etujärjestöt käy niitä läpi ja yrittää perustella, että mitä tällaisten pelisääntöjen muuttaminen voisi käytännössä asuntomarkkinoilla vaikuttaa. Kyllä, näin justiinsa. Eli luultavastikin, jos tämä etukin tästä poistuisi, ja tämä etu nyt kuitenkin pääosin on tässäkin johonkin hyvin kirjoitit, että tämmöinen niin kuin veronmaksun lykkäys, että kyllähän sitten myydessä niin se saatu verohyöty niin tulee sitten siinä maksettua sitten myyntivoittona ja siitä verotettavana tulona kyllä, ellei sitten ole tätä 2 vuotta tullut asuttua. Julkisesta myynnistä on yhä vaikeampi löytää tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita. Sijoitusasunnot.comilla on tähän ratkaisu. He ostavat kokonaisia kerrostaloja ja jalostavat niistä sijoittajille optimaalisia asuntoja. Tukkualennusten ja kustannustehokkaiden toimintamallien avulla he voivat tarjota asuntoja alle markkinahinnan. Asunnot myydään sijoittajalistan kautta ilman välittäjiä ja muita välikäsiä. Mikäli etsit kassavirtapositiivista sijoitusasuntoa, käy liittymässä sijoitusasunnot.comin sähköpostilistalle ja saat tiedot uusista kohteista ensimmäisten joukossa. Sijoitusasunnot.com. Se, että poliittisia päätöksiä ja muutoksia kun tehdään, niin jos se niiden muutoksien ajuri edes jollain tavalla on se, että yritetään asuntosijoittajien tuottoja suitsia, niin silloin mennään aina vähän niin kuin takapuoli edellä sinne puuhun, kun alkaa tulemaan tietoja, että tällainen selvitystyöryhmä tekee asioita, niin asuntosijoittajilla on jo keinot pitkälle eteenpäin mietittynä, miten edetään, jos tällainen muutos tullaan johonkin verosuunnittelumahdollisuuteen tekemään. Eli poliitikot ja virkamiehet ja sellaiset, jotka itse ei ole asuntosijoittajia ja vuokranantajia, niin viimeisenä tajuaa, että mikäs hölmöpäätös tässä tuli taas tehtyä. Ja ensimmäisenä sopeutuu ja niitä uusia pelisääntöjä sitten on noudattamassa kuitenkin ne asuntosijoittajat ja vuokranantajat, jotka siinä arjessa on mukana täyspäiväisesti ja miettii niitä omia strategioitaan ja verosuunnittelukeinojaan ja hinnoittelujaan ja erilaisia rahoitusmalleja ja vaihtoehtoja ja miten niitä voi veroteknisesti soveltaa. Että semmoinen asuntosijoittaja, joka pyrkii sitä asuntosijoitustoimintaansa kasvattamaan, niin paras tapa vähentää tehdä verosuunnittelua on vaikka remontoida asuntoja. Jos on kerrostaloja, niin remontoida taloyhtiöitä, että silloin nousee arvot, pakotetaan arvon nousuja ja saadaan kulut vähennettyä. Kyllä. Eli ei asuntosijoittamisen ansaintalogiikoihin ja kannattavuuslaskentakaavoihin, niin ei ne lähde siitä, että selvitetään, että minkälaisia verovähennyshyötyjä on taloyhtiölainassa tai kuinka paljon maksetaan asumistukia, vaan kyllä ne asuntosijoittamisen ansaintalogiikat ihan globaalisti lähtee ihan eri lähtökulmista, että tällainen poliittinen, ideologisesti värittynyt päätöksenteko, niin jos sellainen viedään maaliin asti, niin yleensä asuntosijoittajat kärsii siitä vähiten ja eniten kärsii sitten ne, joita ikään kuin julkisuudessa kerrotaan, että yritetään tässä ajaa pienituloisen vuokralaisen etua. Niin. Näin varmastikin joo. Jos tavallaan Tampereellakin, niin nyt toistaiseksi on rakennettu tosi hyvin, mikä on ollut hyvä asia ja on pitänyt vuokrat kurissa ja asuntotarjonta on ollut ihan mukavasti, mutta sitten ehkä jos näihin ruvetaan voimakkaasti puuttumaan ja ehkä sitä kautta sitten rakentaminen tulisi vähenemään, niin näkyy sitten ehkä kohonneina vuokrina ja luultavasti sitten asuntojen hintojen nousuna edelleen, jolloin sitten ehkä ensiasunnon ostajille niin se ostaminen muuttuu niin kuin edelleenkin hankalammaksi. Toisaalta sitten tuntuu niin kuin hassulta, että just nämä ehkä mitä ajetaan, niin saattaisikin olla kuitenkin tämmöisten asuntosijoittajien, joilla on jo vaikka asuntoja, niin tavallaan sataa heidän laariinsa. Että joskus noita keskusteluja, kun seuraa, niin tuntuukin hassulta, että asuntosijoittajat niin monesti puhuu sit just ehkä kuitenkin näiden vuokralaisten puolesta ja hakee tavallaan näitä toimia, joilla ne vuokra-asuntojen tarjonta pysyy hyvänä ja vuokrien nousu niin kuin kohtuullisena. Että Tampereellakin tehdään paljon kehittämistoimenpiteitä, tulee ratikkaa ja tulee kansiareenaa ja
niin kuin sä itsekin totesit, että kun Valkeakoskella pelasit, niin poikkesit Tampereella ja totesit, että tämä on aika mukava kaupunki, niin useampia tutkimuksia varmaan löytyy, että aika monikin muukin on huomannut sen, että Tampere voisi olla ihan semmoinen kiva kaupunki asua. Että kyllä. On ne kaikki kaupungin, isomman kaupungin palvelut, niitä löytyy ainakin yksi kappale, mutta ei ole sitten vielä sellainen liian iso kaupunki, että liikkumiseen menee kohtuuttomasti aikaa, niin se, että jos tehdään sellaisia ideologisia poliittisia päätöksiä, joilla tarjontaa useammalla keinolla samanaikaisesti vielä heikkenevän taloustilanteen kanssa yhtä aikaa, niin pistetään niitä toimeen, niin kyllähän se tarjonnan rajoittaminen kysynnän kasvaessa, niin kyllähän se niiden laariin sataa, jotka jo omistaa. Just näin. Mutta niin kuin sanottu, niin asuntosijoittajalle ja vuokranantajalle niin tärkeämpää on seurata niitä asioita ja miettiä se, että miten niihin sopeutuu, kuin että käyttää päivät ja viikot ja kuukaudet tuolla sosiaalisessa mediassa tappeluun ja yrittää saada niitä päätöksiä ohjattua johonkin toiseen uomaan, että parempia keskittyä siihen omaan toimintaan ja miettiä, että miten tätä omaa toimintaa sopeutetaan niin, että on hyvissä ajoin etukäteen valmiina sitten, jos ja kun sieltä seuraavia hölmöläispäätöksiä tulee astuu voimaan. Niin. Ostan asuntoja, vakiokysymykset. Ainoastaan avainasiakkaana saat tiedot Peapin asuntosijoittajille suunnatuista erikoistarjouksista. Liittyminen käy helposti osoitteessa peapkoti.fi/avainasiakas. Siirrytäänkö podcastissa seuraavaan osioon, vakiokysymykset? Joo, ilman muuta. Mitä asuntosijoittamiseen liittyvää blogia, podcastia, kirjaa, teknologiaa suosittelisit kuuntelijoille ja miksi? Kerro se yksi kaikista tärkein, mikä sulle ensimmäisenä mieleen tulee. Voi kuulostaa vähän tylsältä ja monilla ehkä saattanut olla tämä samakin, mutta rikas isä, köyhä isä. Ehkä oli noin parikymppinen, kun sen luin ja tavallaan ehkä sitä kautta sitten tämmöinen sijoittaminen silloin joskus aikanaan alko kiinnostamaan. Toki siitä oli sitten vielä pitkä matka asuntosijoittajaksi, mutta vähän niin kuin sitä ajattelumallia ja muuta, niin jos sitä ei ole lukenut ja on vaikka vasta aloittelemassa tai vähän kiinnostunut, niin on ehdottomasti semmoinen, mitä voi kaikille suositella. Ja sitten näin muuten, niin ehkä just tämmöisiä blogeja, että näitä Harri, näitä sun blogeja on itse lukenut kyllä ja on siinä vannoutunut fani ollut kyllä ja on niistä paljon saanut oppia ja toi Miika Vuorensola, eli meidän asuntopehtorin toimitusjohtaja kanssa pitää blogia ja kannattaa seurata Twitterissä, että sieltä itse en ole Twitterissä superaktiivinen, mutta käyn sieltä paljon lukemassa, että sä jaat näitä hyviä juttuja sinne ja samoin Miika myös, ja on siellä sitten moni muukin. Tämä rikas isä, köyhä isä mainitaan usein suomen kielellä, ja mä aina säännöllisin väliajoin googlaan ja katson, että mistä löytyisi suomenkielinen kirja, ja tilapäisesti loppu on ollut viimeiset pari vuotta sellainen normaali viesti, mikä tulee vastaan. Että jos joku kuuntelija tietää, mistä saa suomenkielistä, niin laittakaa mulle viestiä, linkkiä, että mistä sitä löytyy, niin mä saan ohjattua sinne sitten sitä liikennettä niin, että saadaan sieltä se taas tilapäisesti loppumaan. Että kaikille englanti ei sitten kuitenkaan ole se edes sellainen kieli, että jaksaisi tai pystyisi sisäistämään kuuntelemalla tai saatikka lukemalla. Että moni sitten kuitenkin haluaa suomen kielellä opiskella niitä asioita, jos meinaan oikein niin kuin opiskella ja ymmärtää ja sisäistää, että jos joku tietää linkin johonkin, mistä kirjaa saa suomeksi, niin laittakaa viestiä tulemaan. Kyllä. Ja tuohon voisin vielä sit lisätä tämän ostaa vuokraa vaurastu kirjan, niin oli myös mulle semmoinen tärkeä sit silloin alkuvaiheessa. Oli kirja taisi silloin just olla julkaistu, ja mistä saisit ajatuksia ja ideoita sitten tähän asuntosijoittamiseen. Joo, että jos poliitikot jotain asuntosijoittamissääntelyä suunnittelee, niin ehkä sellaisen sääntelyn voisi tehdä, että kun LKV-tutkinto pitää olla, että voi kutsua itseään kiinteistön välittäjäksi, niin ostavuokraan vaurastukirjan tenttiminen voisi olla pakollista.
ennen kuin saa toista tulohankkimislainaa asuntosijoittamista varten hakea, että tällaisen sääntelyn voisi poliitikot tehdä. No niin, kyllä. Tuo oli aika hyvä. Sitten päästään mua aina kovasti kiinnostavaan asiaan ja minkä takia mä tykkään huippu-urheilijoita haastatella, niin onko sulla jotain aamu- tai päivittäisiä rutiineja, jotka sä koet tärkeäksi ja hyödylliseksi? No joo, varsinkin silloin niin kuin peliuran aikana niin oli aika tarkkaankin kaikki, että kuinka pelipäivänä pitää tehdä ja missä välissä ottaa päiväunia ja näin. Ja tavallaan ehkä vähän se mun haastekin sitten ollut tavallaan siitä urheiluuralta, jolloin aikaa oli tosi paljon, että päivässä oli ne yksi tai kaksi harjoitusta. Sitten muuten, vaikka toki se elämä oli aika kurinalaista, mutta sit oli, eikä ollut tietenkään silloin vielä perhettä, niin aikaa oli paljon muuhun, mutta nyt tilanne on vähän toinen, että täytyy viedä poikapäivä kotiin ja monesti hakea sieltä ja muutenkin sitten työpäivät venyy aika lailla, niin itsekin tässä vähän niin kuin opetellut näitä rutiineja koko ajan lisää, että pyrin edelleenkin sitä urheilua pitämään, että käydä lenkillä ja tykkään käydä edelleen pelailemassa futista, että en kovin korkealla tasolla, että ihan puulaakin höntsää. Tavallaan olisi mukava ehkä edelleenkin pelata, mutta ajan puutteen vuoksi niin olen tyytynyt näihin alemman sarjan peleihin. Tavallaan joo, suht tarkat rutiinit, että 6 aamulla en välttämättä nouse, että poika herättää siinä vähän ennen 7 yleensä ja siinä touhutaan hänen kanssa jonkin verran ja vien sen yleensä päiväkotiin ja tavallaan oma työpäivä lähtee sitten siitä käyntiin. Iltaisin pyrin sitten jotakin liikuntaa käydä harrastamassa, että joko lenkillä tai sitten kerran 2 viikossa niin näitä höntsäsarjoja käydä pelailemassa. Kun sä olit huippu-urheilija joukkuelajissa, niin kuinka paljon silloin sulla oli omia henkilökohtaisia päämääriä ja tavoitteita, vuositavoitteita, ja miten sä seurasit niitä, vai tuliko ne enemmän sieltä valmentajan suunnalta joukkueelle? No joo, tavallaan sekä että. Kyllä tavallaan kaikki perustuu ja pohjautuu siihen, että aina sen seuraavan treenin ja joka päivä pyrki niin hyvin ja ammattimaisesti harjoittelemaan ja syömään hyvin ja nukkumaan hyvin. Ja toki sitten oli tämmöisiä vähän isompia päämääriä. Monesti ne sitten ehkä pohjautui myös näihin joukkueen tavoitteisiin, jotka oli tämmöisiä niin kuin pidemmän aikamäärän tavoitteita, mutta ehkä niin kuin, vähän niin kuin tässäkin nyt niin ehkä mä oon ollut huono siinä, että nytkin vaikka tässä parin vuoden aikana on tapahtunut taas niin paljon, että en oikeasti osaa sanoa yhtään, että missä 2 vuoden päästä vaikka mennään tai ei siihen niin kuin mitään isoja tavoitteitakaan, että tällä hetkellä nautin tästä työstä ja tämä on mukavasti mennyt ja on itseä pystynyt kehittämään kiinteistövälittäjänä ja vuokravälittäjänä ja joka päivä opin jotain uutta ja noita asuntomarkkinoita tulee tuossa seurattua tietysti päivittäin niin kuin töiden puolesta, niin pysyy semmoinen hyvä tatsi siinäkin. Se, että vastaa tuolla tavalla, että joka päivä tulee opittua jotain uutta ja kehityt kiinteistövälittäjänä, vuokravälittäjänä ja oot päivittäin töissä ihmisten kanssa, joita asuntosijoittaminen kiinnostaa ja toimeksiantajat on asuntosijoittajia ja välität heidän asuntoja vuokralaisille, eli opit sitä ihmisbisnestä monin kymmenkertaisen määrän vuokrasopimuksia tekemällä, kun tavallinen asuntosijoittaja, vuokranantaja tulee koskaan tekemään, niin kyllä. Ootko sä jollain tavalla, ja Tampereelle rakennatte omaa taloa, niin ootko sä jollain tavalla kuitenkin miettinyt, että missä sä oot asuntosijoittajana ja vuokranantajana tai välittäjänä 10 vuoden päästä? No joo, siis ehkä just sillä, että se noin yksi asunto per vuosi on semmoinen niin kuin hyvinkin realistinen näkisin tuossa, että ehkä tavallaan sen uuden asunnon hankkiminen, kun noita tuossa on kertynyt jo muutamia, niin on pikkusen helpompaa, kun lainat lyhenee noissa jatkuvasti ja niitä sitten uudelleen rahoittamalla sitten on mahdollista
nostaa lisää. Toki nyt meilläkin, niin kuin tuossa aiemmin kerroin, niin perheen lisäystä ja muuta tulossa, niin se tietysti sitten jonkin verran vaikuttaa. Että meilläkin tarkoitus sitten, että vaimo saisi pysyä kotona niin pitkään kuin haluaa ja näin, että lapset on kalliita siinä, että sitten ehkä tuota kasvua niin kuin asuntosijoittajana pikkusen rajoittaa. Ne kuuluu elämään ja ovat hienoa, että niitä on siunaantunut ja toinen tosiaan tulossa, että on semmoinen henkireikä myöskin, että sit lapsien avulla pääsee kyllä eroon näistä työjutuista sit aina tarvittaessa. Ja moni kiinteistövälittäjä sanoo, että hän vastaa puhelimeen 24/7, niin mäkin tein sitä, mutta ehkä nyt kuitenkin päätynyt siihen, että sitten illalla kun tuun kotiin, niin pyrin sitten olemaan pojan kanssa ja laitan siksi aikaa puhelimen kyllä äänettömälle, että mut saa sitten kiinni sen jälkeen, kun poika on nukahtanut illalla, mutta ei sitten niissä meidän, siinä aikana kun tosiaan on leikit kesken ja muuta, niin silloin keskitytään sitten näihin tärkeämpiin asioihin vielä. Sulla on nyt välittäjänä pääsy sinne välittäjien tietokantaan ja tämä jälleenrahoitus, uudelleenrahoitus on tässä mainittu, niin miten se käytännössä toimii? Miten sä oot huomannut, että kun sä tiedät sieltä, että nyt on näitä samanlaisia asuntoja, mitä sun salkussa on, niin niitä on myyty tässä vuosien varrella koko aika pikkusen korkeampaa ja korkeampaa hintaa ja sä menet sitten pankkiin neuvottelemaan sitä jälleenrahoitusta kohonneisiin markkinahintoihin ja sitä kautta vakuusarvoihin, niin miten se käytännössä menee? Joo, eli tosiaan pankit sitten ehkä siinä vaiheessa päivitetään, että yleensä kun ostat ja otat pankkirahoitusta, niin sen pankin vakuusarvo lasketaan siitä ostohinnasta, mikä se on ollut, ja se on siellä pankin tiedossa, niin sitten tämmöisellä, että arvioidaan asunto uudelleen, jos siellä on hinta ja arvo noussut, niin sitä vasten sitten on sitä vakuutta sitten kertyy siihen seuraavaan. Ja toki nyt ihan sekin vaan, että lainat lyhenee jatkuvasti, niin aiheuttaa myöskin sen, että sitä ikään kuin vähän itsestään kertyy sitten sitä vakuutta sitten sitä mahdollista seuraavaa asuntoa varten, että näissäkin sitten kuitenkin korostuu, että sit on itse sen huomannut, että kun asuntoja tulee lisää, niin eri pankit tai varsinkin sitten eri virkailijat katsoo niitä vähän eri tavalla. Esimerkiksi silloin Nordealta itse asiassa vaihdoin sitten oma säästöpankkiin, että tuntuu, että oma säästöpankki noin niin kuin yleisesti niin ymmärtää aika hyvin asuntosijoittamisen päälle ja on siinä monelle meidänkin asiakkaalle niin hyvä kumppani ollut. Eli tavallaan ymmärtävät sen puolen ja kuinka se toimii ja heiltä ihan hyvin on rahoitusta saanut sitten, että jos homma toimii ja pystynyt sen perustelemaan ja asiat rullaa fiksusti, niin siinä varmasti monille asuntosijoittajille niin oikein hyvä kumppani kyllä. Onko sulle tullut sun välittäjäuran aikana, ootko huomannut, että onko alkanut lisääntymään asuntosijoittajien pyynnöt tai pankkien pyynnöt siitä, että pitäisi tehdä jonkinmoinen arviolausunto kohonneesta markkinahinnasta? Kyllä niitä jo jatkuvasti tulee ja meiltäkin nämä meidän asiakkaat niitä monesti kysyy ja pyytää meiltä ja tietysti silloin katsotaan ja tehdään ne, että pankeistakin sitten ihan suoraan mullekin tuossa muutama hyvin tuttu virkailija tullut tuossa, niin kysyvät sitten, että mikä tämän arvo ja onko tämän arvo noussut näin ja näin. Ja kyllä niin kuin pankit sitä seuraa kyllä jatkuvasti myös itse että, ja konsultoivat sitten meitä siinä paljon. Sijoitusasunnot.comin sähköpostilistan kautta saat myös ladattua laskurit, asiakirjapohjat ja muita asuntosijoittamisen työkaluja käyttöösi maksutta sekä saat uudet työkalut ja blogikirjoitukset automaattisesti. Liity sähköpostilistalle osoitteessa sijoitusasunnot.com. Vakuusarvon määrittelyyn on tämä välittäjien kauppajärjestelmä, mutta mitäs sitten tätä vuokratasoa määritellään? Onko siihen joku järjestelmä? Miten tiedetään, että onko tämä vuokrapyyntö markkinahintainen yli sen tai sen vähän sen alle? No joo, ehkä varsinkaan tuolta ehkä pankkien puolelta siihen ei niinkään. Tampereella nyt on sillä suht helppo, että
mitä jokainen voi tehdä, niin menee vuokraoveen ja katsoo, mitä siellä on tarjolla ja mihin hintaan, niin siinä aika hyvään käsitykseen saa jo, kun tarjontaa aika hyvin on. Meillä tietysti, kun useampi sata asuntoa vuokrataan vuositasolla, niin meillä tavallaan silmä sille harjaantunut jo aika hyvin tiedetään, että mikä menee mihinkin hintaan. On tuolla sitten noita portaaleista näkee näitä niin kuin vuokrapyyntöjäkin eri taloyhtiöistä, että jos miettii, että mikä se voi olla, niin sieltä voi mennä katsoa, että mihin hintaan muut on ainakin yrittänyt vuokrata, niin Oikotiellä on muun muassa tämmöinen ja Etuovella nykyisin myös, eli näkee tavallaan taloyhtiökohtaisesti tämmöisen talosivun, josta näkee sitten sekä niin kuin myynnissä olleiden asuntojen hintapyynnit että vuokrapyynnit. Ja meillä tosiaan kiinteistövälittäjille sitten on tämmöinen vielä hintaseurantapalvelu, josta me nähdään toteutuneet välittäjäkaupat ja niiden toteutuneet kauppahinnat. Niin monesti nämä meidän kirjalliset hinta-arviotkin sit perustuu muun muassa näihin, eli verokkikauppoihin sitten alueelta ja itse samasta taloyhtiöstä. Yksityinen asuntosijoittaja näkee sieltä ne pyyntihinnat, mutta sitten ne toteutuneet kauppahinnat voi olla eri tasolla, että jos on neuvoteltu alennuksia. Mutta nämä vuokrapyynnit on varmaan sellaisia, että ne on paljon lähempänä sitä totuutta, että aika harvoin varmaan käydään neuvotteluja siitä, että tingataan vuokrasta alennusta. Joo, varsinkin täällä Tampereella niin tosi harvoin kyllä. Että, ja monesti sitten, jos joku lähtee tinkaamaan alennusta, niin siellä on luultavasti sitten jo toinen, joka siihen pyyntiin haluaa vuokrata. Mutta ihan tuossakin, kun useamman 100 asuntoa on viimeisen vuoden aikana vuokrannut, niin siellä on ihan muutama vaan, kun on alennusta pyytänyt. Et meidänkin sitten tietysti työ on löytää se oikea vuokrataso ja laittaa ilmoitus sillä sitten, että neuvotella vuokranantajien kanssa tästä niin kuin järkevästä vuokratasosta. Et itse vaikka noihin omiin kohteisiin, niin ehkä mulla ennemmin on 10 niin kuin edullisempi vuokra kuin 10 liian kallis. Että se on niin kuin jännä jotenkin tässä työssä niin kuin itsekin. Itselle ei välttämättä ole niin merkitystä, että onko asumiskulut nyt 30 vai 40 enemmän, mutta sitten taas sille opiskelijalle niin se 30-40 voi oikeasti olla tosi merkittävä, että meilläkin jonkin verran sitten hakemuksissakin, kun pitää ilmoittaa, että syy minkä takia vaihtaa asuntoon, niin aika monella on, että vuokrat on jatkuvasti nousseet tai että tämä on 30 tai 40 vaikka edullisempi, niin se saattaa olla joillekin niin kuin se syy vaihtaa asuntoa, jolloin sitten tavallaan asunto kuluu, jos tulee paljon muuttoja välissä. Ja vuokranantajille varsinkin sitten, jos vuokravälittäjää käyttää, niin tulee sitten vähän kulujakin siinä. Että toki vuokra pitää olla niin kuin kova ja sillä tavalla järkevällä tasolla, mutta ei, jos niin kuin liikaa yrittää optimoida ja laittaa sen vuokran ihan tappiin, niin saattaa sitten vaikuttaa myös näin negatiivisesti. Ja tässä ehkä tavallaan vähän eroa se, että kiinteistövälittäjänä, kun asuntoja myydään, niin niistä tavallaan pyritään aina saamaan se mahdollisimman kova ja hyvä hinta, kun sitten ehkä sitten taas vuokrauspuolella, niin ainakin itse ajattelen niin, että välttämättä ei tarvitse ihan sitä viimeistä euroa saada siitä, että jos on vaikka 10 edullisempi, niin se ei omaa toimintaa juurikaan haittaa ja luultavasti sitten vuokrasuhdekin pysyy pidempänä ja parempana. No jos voisit aloittaa asuntosijoittamisen uudestaan, niin mitä muuttaisit? Tätäkin mietin tuossa etukäteen, mutta en välttämättä mitään. Että tosiaan vähän niin kuin sanoin, niin on ollut sillain onnekkaassa asemassa, että on siinä ollut hyvät mentorit aikanaan silloin taustalla ja isommilta kömmähdyksiltä ja virheiltä on vältytty, että toki just siinä alussa olisi voinut tavallaan huonomminkin käydä, mutta ollut onnekas siinä joo, että ei ole näin tapahtunut. Että. Melkein kaikki urheilulajit on sellaisia, että sieltä ei suoraan siirrytä eläkkeelle eikä eläkeputkeen, niin jos kuuntelemassa on joitain huippu-urheilijoita, niin mitäs neuvoja antaisit heille? Miten valmistautua? Pitäisikö valmistautua ja miten pitäisi valmistautua siihen, että jonain päivänä se työ loppuu?
itsekin silloin, en nyt muista missä vaiheessa, mutta jossain vaiheessa alkoi sitä miettiä, ja ennen kuin tavallaan tämä asuntosijoittaminen tuli ja muu, niin oli vähän huolissanikin siitä, että on toki liikunnanohjaaja myöskin ammatiltani, eli sen kävin tuossa peliuran ohella, ja eihin tradenomi-opinnot myös aloittamaan ammattikorkeakoulussa, ja on ehtinyt niitä vähän yli puolen välin suorittaa, jonka jälkeen kyllä sit aloitin nämä kiinteistövälittäjän työt, ja siinä tuli perhettä ja muuta, niin ne on ollut nyt vähän aikaa jäähyllä tai tauolla. Tarkoitus niitä kyllä jossain vaiheessa sit jatkaa vielä loppuun. Ilman muuta kannattaa miettiä, että mihin sitä sit jatkossa, että tuossa valitettavasti vähän ikävämpiäkin tarinoita, muun muassa just urheilijoista, jotka ei ole sit sitä omaa juttua uran jälkeen löytynyt, ja harvalla kuitenkaan se ansainta on niin hyvä ollut. Nämä päämäärien ja omien tavoitteiden miettiminen, niin jos ne kaikki loppuu siihen urheiluuran loppumiseen, ja jos se urheiluura loppuu vielä yllättäen. Juuri näin, joo. Eli mä olin siinä onnellisessa asemassa, että sain itse vielä valita, että olla vähän omilla ehdoilla meni se lopettaminen, ja oli sitten kuitenkin jo ajatus tulevasta että ilman muuta sitä kannattaa miettiä. Ja tuossa ainakin jalkapallon pelaajayhdistys tekeekin erinomaista työtä siinä, että tarjoaa tämmöisiä koulutuksia jo urheilijoille ja siinä urheiluuran aikana, että itsekin tosiaan tämän liikunnan ohjaajan paperit silloin hankin pelaamisen ohessa. Mutta joo, siinä jollain tavalla ehkä urheilijat monesti elää vähän siinä omassa kuplassa ja saattaa ehkä osalla unohtua sitten se ajatus siitä tulevasta. Että etenkin sitten, jos se lopettaminen tulee vähän yllättäen ja äkkinäisesti, niin ja itselläkin ehkä vähän oli se huoli siitä, että jotenkin ajatteli, että kun ei ole ikään kuin mukamassa oikeita töitä tehnyt, että mitenhän joku sitten jossain vaiheessa meikäläisen palkkaa tai ottaa töihin, kun ei ole niin sanottua oikeaa työkokemusta, niin kuin jotkut ehkä mieltää sen, mutta oli se urheiluura sitten itselle ollut tämmöinen, nyt varsinkin jälkeenpäin, kun ajattelee, niin tosi opettavaista ja tuli silloin opittua just tavoitteiden asettelua ja tämmöistä määrätietoisuutta ja mistä on sitten ollut iso apu kyllä. Ja itsekin mä olin tuossa, laskeskelin joskus, että 10 vuotta sitten, mutta oli kapteenisto valittu ja tavallaan sitten ehkä siinä joukkueen sisällä. En tavallaan mikään iso tähtipelaaja ikinä ollut, mutta joukkueen sisällä sitten kuitenkin tämmöisessä isossa roolissa, niin on sitten kyllä auttanut sitten, valmistanut tavallaan tähän työhön ja on silloin eri kansallisuuksien omaavien pelaajien kanssa ollut tekemisissä ja vähän tämän valmentajan ja pelaajien välinen linkki siinä. Niin näin jälkeenpäin kun ajattelee, niin se on itse asiassa aika hyvä koulu ollut se. Ja monet entiset urheilijat niin sitten työelämässäkin on hyvin menestyneitä ja monilta esimiehiltä kuuluu, että mielellään palkkaavat justiinsa kyllä urheilijoita. Että itsekin saanut erilaisia työtarjouksia. Ja monet just toitottaa sitä, että kun on entisistä urheilijoista hyviä kokemuksia, niin se on ollut mukava huomata. Joo. Kun et toimi asuntojen ja vuokraustoiminnan parissa, niin onko sulla jotain muita harrastuksia? Liikuntaa jo mainitsit, puulaakin jalkapalloa. Joo, just näin. Eli kuitenkin niin kuin pyrin urheilemaan ja edelleenkin syömään terveellisesti. Että ei ole kiloja hirveästi tullut huippuvuosien jälkeenkään, mikä on hyvä, että jaksaa sitten varmasti töissä paremmin, kun on hyvässä kunnossa ja pitää sen liikunnan ja ravinnon ja unen edelleen niin kuin järkevänä, niin pystyy sitten töissäkin suoriutumaan tehokkaasti. Ja sitten tietysti meidän 4-vuotiaan pojan kanssa tulee touhuttua muuten vapaa-ajalla paljon. Että onko sulla italialainen Välimeren ruokavalio? No joo, tykkään italialaisesta ruoasta kyllä, että tehdään sitä vähän niin kuin ehkä sekoitus tätä meidän suomalaista ja sit sitä, mutta tykkään laittaa kyllä myös ruokaa ja sieltä sitten vähän vaikutteita hakenut omaan keittiöönkin. Mikäs on Tampereen paras italialainen ravintola? Joo, tämmöinen kun Il Posto on tullut, he taitaa olla, onko 3 pizzeriaa, niin siellä on oikeasti pizza hyvin lähelle sitä
italialaista ja napolilaista, mitä sieltä sai, niin jos Tampereelle piipahtaa, niin kannattaa ilman muuta käydä, niin siellä pääsee hyvin lähelle sitä italialaista pizzaa kyllä. Il Posto. Joo, kyllä. Et heillä muun muassa uunitkin on Napolista asti tuotu, tämmöiset kiviuunit. Okei. Okay. Ovat kylläkin sähkökäyttöisiä, että jos ihan ikään kuin aitoa, niin olisi puulämmitteisiä vielä, mutta näillä taitaa ilmeisesti vähän niin kuin palomääräystenkin takia, niin Suomessa on haastava ravintoloihin saada puukiviuunia. Just. Siellä homma toimii kyllä, kannattaa vierailla. Mistäs kaikkialta saa sut kiinni? Joo, aika hyvin noista sosiaalisen median kanavista, eli ehkä Instagramia eniten päivitän ja sitten Facebookin puolella ja Twitterissä on myöskin, siellä ehkä niin aktiivinen, mutta se on sitten niin kuin ammatillisessa mielessä tämmöinen hyvä kanava seurata sitten asuntosijoittamisen ammattilaisia ja asuntomarkkinoita noin yleisesti. Ja sitten LinkedInissä löytyy myöskin, että kaikkialla omalla nimellä löytyy. Ja ilman muuta, jos tulee jotain mieleen, niin saa sitä kautta kyllä kiinni. Hyvä. Kiitos tosi paljon, kun tulit mukaan ja kertomaan sun tarinaa. Oli taas muutamia asioita, joita itsekin opin, kun tässä pääsin kyselemään. No niin, ja kiitos valtavasti, Harri, sulle oli iso kunnia olla mukana, että täytyy sanoa, että tai kutsun kun laitoit tuossa, niin olin kyllä otettu ja jännitti tietysti vähän, taisi olla munkin ensimmäinen podcast-haastattelu. Kaikennäköisiä TV-haastatteluja ja muita on tullut annettua, mutta ehkä silloin kun pelasin, niin nämä podcastit ei ollut vielä niin suosittuja, niin tuli nyt vasta sitten ensimmäinen koettua. No niin, hieno juttu. Kiitos paljon. Joo, kiitoksia. Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta.